Terve, minä olen Petteri eDockerilta ja nyt näytän teille, miten toimii eDocker 2 Desktop Publisherin Flash-työnkulku. Kysymyksessä on siis hyvin yksinkertainen työnkulku. Siinä InDesign-ohjelmassa voidaan lisätä erilaisia vuorovaikutteisia elementtejä, kuten videoita, kuvaesityksiä, hyperlinkkejä, animaatioita ja niin edelleen julkaisuun, ja sen jälkeen se yksinkertaisesti viedään SVF eli Flash-muotoon InDesignin omalla exporterilla. Tämän jälkeen kyseinen SVF-tiedosto avataan eDocker 2, ja siellä voidaan sitten tehdä muutoksia esimerkiksi käyttöliittymään ja sen julkaisun asetuksiin. Kun tämä vaihe on tehty, niin sitten dokumentti julkaistaan tällaiseksi tiedostopaketiksi, eli sieltä syntyy yksi kansio, jossa on erilaisia tiedostoja, ja nämä tiedostot viedään sitten omalle web-palvelimelle, jolloin siihen tietysti syntyy automaattisesti julkinen www-osoite. Ja tätä www-osoitetta sitten jaetaan kaikille, joille halutaan tämä julkaisu tarjota, ja sehän toimii sitten ihan yksinkertaisesti vaan kirjoittamalla vaikka se osoite sinne selaimen osoiteriville tai klikkaamalla linkkiä, joka johtaa tähän samaan osoitteeseen. Mutta nyt näytän teille ihan kaikessa yksinkertaisuudessa, kuinka tämä homma toimii. Eli menen ensiksi tuonne InDesign-ohjelmaan. Minulla on käytössä Mac, mutta ihan yhtä lailla voitte käyttää myös Windows-konetta. Ja InDesignissa sitten suositeltavaa olisi, että olisi CS5 tai uudempi, mutta CS4:llakin voi tehdä kyllä näitä SVF-tiedostoja, mutta niihin ei sitten saa tätä vuorovaikutteisuutta niin paljon. Tässä on ihan tämmöinen perusjulkaisu, joka on varmastikin painettu jossain vaiheessa, ja nyt siitä olisi tarkoitus tehdä digitaalinen versio, eli sitä on hieman rikastettu tässä. Ja jos katsotaan muutamia asioita, mitä liittyy tähän ihan eDocker-työnkulkuun, niin täällä kannen vieressä on tämmöinen harmaa laatikko. Se on ihan sitä varten, että sitten kun se avataan sinne selaimeen, niin jos tähän ei laiteta sitä taustavärin väristä laatikkoa, niin siinä näkyy valkoinen tyhjä tila. Ja laittamalla sitten samanvärinen laatikko tähän kuin mitä siellä selaimessa käytetään taustavärinä, niin sillä tavalla saadaan se valkoinen sitten hävitettyä sieltä. Sitten tässä ensimmäisellä rivillä tässä on kuvaesitys, tässä on videotiedosto, korvattu yksi kuva videotiedostolla. Tänne on laitettu hieman hyperlinkkejä, jotka voivat siis tietenkin pointata www-osoitteeseen tai vaikka sähköpostiosoitteeseen tai johonkin toiseen tämän julkaisun sivuun. Sitten täällä kolmannella aukeamalla on hieman animaatioita. Niistä nähdään sitten kohta, kun kokeillaan tätä, että minkälaisia animaatioita sinne on tehty. Ja näillä erilaisilla vuorovaikutteisilla elementeillä on sitten rikastettu tätä dokumenttia. Ja nyt seuraava vaihe on sitten se, että lähden tuottamaan tästä sen SVF-tiedoston, eli valitsen ihan yksinkertaisesti vain täältä ihan InDesignin omasta file-valikosta Export. Ja nyt on oikeastaan semmoinen ainoa tärkeä asia on se, että määritellään sille uusi tyhjä kansio. Ja minä laitan sen tyhjän kansion nimeksi nyt vaikka demo. Ja sitten toinen asia tietysti tärkeä on se, että valitaan formaatiksi Flash Player SVF. Silloin tuotetaan sitä Flash-muotoista tiedostoa. Ja viimeinen asia on sitten nimi, joka tässä tapauksessa voi olla sitten ihan vaikka esite.svf. Nyt painan tallennan painiketta ja saan auki tämmöisen Export SVF-ikkunan, jossa oikeastaan ei hirveän paljon tarvitse säätöjä tehdä. Mennään ensiksi tuonne Advanced-välilehdelle. Minä nostan hieman tätä resoluutiota. Tähän voi ihan näppäimistöltäkin kirjoittaa. Esimerkiksi 120 pistettä tuumalla, niin silloin tuo zoomaus on sitten hieman laadukkaampaa. JPG-laatu voi olla ihan hyvin vaikka tämmöinen low-laatu, jos halutaan. Se ei hirveän paljon siihen vaikuta siihen laatuun. Sitten takaisin tuonne General-välilehdelle. Kaikki sivut. Tuosta kannattaa ottaa ruksi pois tuosta Generate HTML-file, koska tämä eDocker-järjestelmä luo sinne sellaisen HTML-tiedoston. Ja nyt oikeastaan ainoa tärkeä asia tässä on tehdä tämä oikean kokoiseksi. Ja tämmöisissä A4 ja muissa vastaavissa pystystandardijulkaisuissa yleensä mennään tuon korkeuden mukaan. Eli kannattaa laittaa tähän korkeudeksi 630, niin silloin yleensä saavutetaan se optimaalinen koko tuota järjestelmää silmällä pitäen.
Ja muilta osin nämä voi yleensä olla näitä oletusasetuksia, eli tausta voi olla paperin värinen ja kaikki interaktiiviset elementit ja mediat halutaan sinne mukaan. Ja nyt sitten tapana on viime aikoina aika usein käyttää tätä niin sanottua page turn tehostetta, jolla saadaan sellainen kolmiulotteinen sivunkääntövaikutelma sinne. Ja tuo include interactive page girl tarkoittaa vain sitä, että käyttäjä voi myös sitten hiirellä raahaamalla kääntää näitä sivuja. Nyt minä painan OK ja tähän tulee usein tämmöinen varoitus, jos on painotyöstä kysymys aikaisemmin, jossa ilmoitetaan vain, että täällä on tämmöinen SMYK-painoväreihin perustuva sekoitustila käytössä, mutta sillä ei juurikaan ole merkitystä tämän lopputuloksen kannalta. Hyvin harvoin se vaikuttaa. Tietysti se voi tuolta Edit-valikosta käydä vaihtamasta. Sieltä löytyy Document Blend Space kohta, josta voi vaihtaa sen vaikka RGB:ksi. Mutta nyt sieltä on syntynyt sitten tämmöinen SVF-tiedosto, ja nyt jos mennään katsomaan tänne meidän demokansioon, niin siellä on esite.svf, ja koska tuossa on mukana yksi video, niin sen takia siellä on myös tämmöinen esite resources-kansio myös mukana, ja näitä kahtahan ei saisi koskaan erottaa toisistaan, eli sen takia loin tähän nyt valmiiksi yhden uuden kansion, missä nämä on, ja jatkossa sitten mistä tahansa teenkin näitä asioita, niin aina pidän tätä samaa kansiota kohdekansion. Eli tuo esite.svf pitää sisällään nyt sen julkaisun. Ja seuraavassa vaiheessa sitten hyppäämme sinne eDocker-ohjelmaan. Se näyttää tältä, ja nyt tässä perustyön kulussa en vielä puutu näihin käyttöliittymien elementtien muutoksiin ja muihin asetuksiin, vaan haetaan vain pelkästään tämä julkaisu tähän ensimmäiseen SVF-kohtaan. Eli sieltä käyn hakemassa sen saman demo-kansiosta tuon esite.svfn ja tuon sen tähän SVF-kenttään. Nyt kun painan avaan, niin tämän tiedoston polku ilmestyy tuohon. Laitan siihen nyt vielä myös labelin. Silloin kun tässä on vain yksi julkaisu, mitä julkaistaan, niin tämä menu-label ei näy missään, mutta kyllä siihen kannattaa silti jotain kirjoittaa. Ja nyt jos minulla olisi tästä vielä PDF-versio myös tehtynä, niin voisin hakea sen tänne Downloadable PDF-kohtaan, jolloin tämä järjestelmä tekisi siihen automaattisesti sitten sellaisen PDF-latausnapin. Teen myös pikkusen hienosäätöä tuohon sijoitteluun, eli pistetään vaikka 25 pikseliä vielä enemmän tuonne oikealle päin sitä ja pudotetaan vaikka tuosta 29 pikselistä 40 pikseliin, niin se voisi keskittyä hieman paremmin vielä sinne käyttöliittymäkehykseen. Sen jälkeen painan yksinkertaisesti Publish Locally-painiketta tuolta alareunasta ja siihen ilmestyy tämmöinen Publish Location ikkuna, ja nyt on sitten todellakin tärkeää, että valitaan se sama kansio kohteeksi, mikä luotiin silloin siellä InDesign SVF Export-prosessin yhteydessä, tai vaikka aikaisemminkin olisi luotu, mutta joka tapauksessa se sama kansio, mihin InDesignista on exportattu tämä SVF ja nämä resourcet, niin se valitaan kohteeksi myös täältä eDockerista, ja painetaan avaa, ja nyt se onkin itse asiassa tehty, eli tähän ilmestyy tämmöinen ilmoitus, että projekti on nyt julkaistu, ja tästä on mahdollisuus sitten avata tämmöinen esikatselu. Nyt jos käytät Windows-konetta, niin saatat saada tässä vaiheessa erilaisia tietoturvavaroituksia. Sinun saattaa olla niin kuin pakko hyväksyä jokin ActiveX-komponentin käyttö tai jokin muu, mutta ne liittyvät vain tähän tilanteeseen, kun tämä paketti on sinun omalla kiintolevylläsi. Heti kun viet tämän paketin palvelimelle, niin tällaisia tietoturvavaroituksia ei sitten enää tule. Ja nyt tässä on siististi tämä julkaisu tehty, eli tässä ensimmäisellä aukeamalla siellä on tällainen kuvaesitys, joka on siis tehty tosiaan InDesignin Multistate-objektilla. Tähän ei montaa minuuttia mene tällaisen kuvaesityksen tekemiseen. Ja sieltä löytyy pieni video, joka käynnistyy klikatessa. Tietysti olisi ehkä hyvä laittaa sitten vähän ohjetta tähän, että klikkaat tästä, niin video käynnistyy tai jotain muuta vastaavaa. Ja täällä on sitten näitä animaatioita, eli InDesignissa on semmoiset ihan kohtuullisen monipuoliset työkalut, joilla voi tehdä esimerkiksi noita automaattisesti käynnistyviä animaatioita, tai niin kuin tässä sivussa on tehty, että
kun kosketan tuolta kuvaa, niin se tulee näkyviin, ja kun vien hiiren pois, niin se palaa takaisin tuonne sivuun. Ja tässähän ei tietenkään tarvitse rajoittua vain kuvien käyttöön, vaan tällä tavalla voidaan tuoda esimerkiksi erilaisia infolaatikoita ja muita vastaavia sitten näkyviin. Ja sitten täältä eDocker luo tänne tämmöisiä perustoiminnallisuuksia, niin kuin esimerkiksi zoomauksen ja sivun vierityksen, ja sieltä löytyy sitten aukeaman tulostusta ja fullscreen näkymää ja sitten tietysti näitä navigointipainikkeita. Nämä kaikki syntyvät sinne automaattisesti. Ja tuon eDocker-logon tilalle voitte tietysti siellä eDockerissa vaihtaa oman logonne. Sitten täällä on nämä käyttöliittymäpalkit ja taustat ja painikkeet, kaikki vaihdettavissa tarvittaessa teidän omiin vaihtoehtoihin. Mutta tässä oli tämmöinen pikainen esittely tämän eDocker 2 Flash-työnkulun toiminnasta. Ei tällä kertaa enempää. Palataan tarvittaessa asiaan ja kiitoksia ajastanne. Ei muuta kuin moi.